Hyvää huomenta kaikille. Tästä täytyy välillä tulla kuselle. Mun kusiympäristö on muuten tällainen. Mutta en mä tästä useasti viihdy. On tossa muutama haarotin perkele tossa. Tossa on Oho. Oi oi. Tää menee jo Hervanta-linjalle, mutta eikä se niin tarkkaa ole. Joo. Hei, kuunnelkaa. Älkää nyt hirveesti suuttuko, mutta tolle ei voinut mitään. Tää oli pakko vetästä. Se muuten haisee hirveelle. Ai vittu, video hyökkäs jalkaa! Perkele! Ai vittu, et sattu saatana! Vittu tollasia VHS-videot, mitkä loikkii perkele. Oho, siinä on jotain. Mitäs täältä nyt ottas, vittu? Nää on tullut niin kaukaa nää kaljat, että näitä ei voi ottaa vittu vielä. Kännisee päähän kun näitä vetää, ne menee hukkaan. Otetaan lonkku, tollanen. Toi vois olla äkkiä ovi kiinni. Se on lonkku. Eikö ne lipeetähän ne perkele joskus tarjoili niistä? Lipeetä muistaakseni. Jumalauta et sattu muuten perkele koipeen. Vittu toi vitun video. Toi helvetin paska mikä tossa jumalautan lattialla killu. Hyökkäs kimppuun perkeleen.